Au. Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa Soffen Google-huoneeseen. Ja tervetuloa katsomaan uutta Soffetestaa osa 2 videota. Tykkäsitte tästä mun edellisestä Soffetestaa videosta. Soffetestaa videosta, jossa tein itselleni siis tämän perhos tatuoinnin, joka on, by the way, parantunut erittäin hyvin. Ja kaikki on sanonut, että näyttää kivalta. Ja olen erittäin tyytyväinen tähän. Tässä jaksossa, mä en koskaan valkaissut mun hampaita millään muulla kuin niinku tämmöisellä valkaisevilla hammastahnoilla, mitä mä at the moment käytän nyt. Mut nää ei koskaan oo ollut semmosia niinkään maailman mullistavia. Mulla on yksi semmonen hammastahna, se on Sensodyne Gentle Whitening hammastahna. Se on ainut, missä mä oon oikeesti huomannut semmosen pienen eron hampaiden valkaisemisessa. Mut se on ihan sikakallista, joku 6-7 euroa niinkään per tuubi. Niin tota, se on semmonen niinkään treat myself, jos on sen verran rahaa. You know. Mut sit muuten mä käytän tämmösiä halpoja lilli. Nyt mulla on tämmönen Oral-B 3D Whitening Therapy. En oo huomannut mitään eroa tässä, joten mä en usko siihen, että hammastahnalla voi saavuttaa semmosia huomattavia tuloksia. Mut tottakai ne voi niinkään edes auttaa ja ylläpitää valkoisia hampaita. Mutta tosiaan en oo koskaan käyttänyt semmosia niinkään professional tai niinkään kotona käytettäviä hampaiden valkaisutuotteita. Mutta mä oon kuullut ja lukenut tosi paljon, että semmoset niinkön, mitä EU:ssa ja Euroopassa ja niinkön Suomessa ja täällä Englannissa saa myydä niinkön hampaisen valkaisu, semmosia niinkön liuskoita tuotteita, niin et ne ei toimi. Tää mä oon niinkön kuullut. Tässä videossa käytän näitä Crestin 3D White White Strips. Nää on niitä OG, mitä kaikki YouTubettajat ja kaikki tämmöset suosittelee. Mutta näitä ei saa ostettu Euroopasta. Paitsi nyt, mä en tiedä, johtuuko se siitä, että kun Englanti ei ole nää EU:ssa, että näitä saa tilattu tänne. Vai että tuoks näin joku maahanmyyjä tai onks ne feikkejä, en tiedä. Laitan sen linkin tuohon alle, mistä mä nää ostin. Mä uskon, että näitä saa tilattua myös Suomeen jostain tyyliin eBaystä tai Amazonista tai jostain tollasesta. Mutta mä oon monta vuotta ollut silleen, että joo, et vois valkaistaa, mutta mun hampat ei koskaan oo ollut niinkään ekstra keltaiset. Silleen, eikä ne nytkään mun mielestä oo mitenkään niinkään semmoset disgustingly yellow. Mutta totta kai aina olisi niinkään kivampi, että olisi niinkään valkoisemmat hampaat. Sitten mun kaveri, se niinkään, mä puhutaan joka päivä FaceTimeissa, niin sit yks mä olisin, että oh my god, miksi sun hampaat on valko? Sit se laittoi mulle ton linkin ja mä olisin silleen, että why not? Ja mä saan tähän myös samalle videon kuvattua, joten extra oli vinkki. Mä ostin näitä 7. 7 näitä liuskoja, näistä tulee niinkön 2 per, eli niinkön ylhäälle ja alhaalle. Ja niinkön joka paikassa sanottiin, että näitä ei edes saisi käyttää enempää kuin niinkön viikon putkeen, niin sit sen jälkeen sulla on valkoiset hampaat. Totta kai jos mä 3 kerran jälkeen huomaan, että on niinkön valkoiset hampaat, niin sitten voin säästää nämä niinkön myöhemmälle. Mutta testataan näitä. Mä otan teidät mukaan seuraavaksi 7 päiväksi ja katsotaan, että toimiiko nämä, eikö toimi, vai mitä tapahtuu. Mutta ajattelin, että siis excuse my face, koska on se aika kuukaudesta, kun hormonit on epätasapainossa painossa. Mun naama on siis niin huonossa kunnossa. Mulla ei yleensä ikinä tuu finneä, nyt mulla on niinkön 3 tai 4 tommoista niinkön oksettavaa tossa. Mutta hyi, että
ässä mun hampaat nyt. Niin kauan, näin, ei ne oo silleen... Jos mä avaan mun suun, mä oon silleen, että hyi vittu. Että onpa oksuttavan keltaiset hampaat. Eikä kukaan oo ikinä mulle sanonut, että mulla on niinkun keltaiset hampaat tai niinkun huomauttanut. Mutta se olisi kiva, että jos joku joskus sanoo, että oh my god, onpa sulla valkoiset hampaat. Niin se on niinkun tämä mun tavoite tässä. Mulla oli joskus... Mä en tiedä, miksi mä selitän, mutta siis niinkun oli joskus tosi valkoiset hampaat silloin, kun mä en juon alkoholia, enkä polttanut, enkä tehnyt mitään tuhmuuksia, niin silloin oli paljon valkoisemmat hampaat, mutta nyt kun on tullut ikää lisää, niin hampaista on semmoset valkoisuuden puhtoisuus lähtenyt. Mutta nyt ensimmäiseksi pesen hampaat. Mä en tiedä, että mikä tässä niin tämmönen oikea järjestys pitäisi olla, mutta pesen nyt hampaat, koska on ilta ja olen menossa nukkumaan anyway. Ja siis yksi toinen syy, minkä takia mä en ole näitä käyttänyt, niin... tai siis niinkään... En ole koskaan silleen miettinyt, että mä edes niinku kokeilisin näitä, koska mulla on tosi vihlavat hampaat jo valmiiksi. Mä tiedän, että niinkään näiden takia, tai näistä tulee myös vihlavat hampaat. Mutta mä oon varautunut, mulla on täällä tämmösiä niinkään sensitive hammastahnoja, ja... You know... Meidän täytyy vaan ottaa se riski nyt ja kokeilla. Mutta avataanpa tämä nyt. Täällä lukee, että peel strip from backing liner. Apply gel sedative. Wear for 30 minutes. Sounds easy. Tämä näyttää täältä. Oletan, että toi pidempi, isompi menee tuohon ylös ja sitten se pitää niinku taittaa, mutta en tiedä minkä takia puhun ihan pitusti, koska niinku who gives a shit. Ensin pitää kuivata hampaat. Mä kuivan mun teepaitaan, koska on disgusting. Silleen, että se tarttuu helpommin. Aha. Ja mä oon taisi maistunut joltain. Okei. Okay. Gorgeous. Tuntuu epämukavalta. Just gonna say that. Sitten noin alahampaat. Noin. Maistuu vähän oudolta. Ja mä en tiedä, onks mulla niin mulla erityisesti tosi paljon niin kuolaa, mikä on joskus hyvä juttu, mutta niin, musta se ei niin tartu kunnolla tuonne mun hampaisiin, koska mun tulee hyvin tapahtuu pahalta. I don't think I can do this. Okei. No, nyt näyttää annetaan olla sitten puoli tuntia tässä. Tässä ja katsotaan, mitä tapahtuu ja miten tämä menee, mutta nyt niinkään ei tunnu kivalta. Yritän olla ajattelemassa näitä, mutta palataan puolen tunnin päästä. Oh my god. No niin, nyt tämä on ollut puoli tuntia. Ja mä en jaksa odottaa, että mä saan tämän pois. Nyt mä otan tämän pois. Oh my god. I can't really see a difference. Mä en näy... Okay. Sitten siinä lukee, että pitää harjata sitten, ei hammastahnaa, mutta sillä tavalla, että suuhun ei jää tuota ainetta, koska toi on siis luin, niin toi on siis bleach. Eli niin kuin valkasta, ei samaa, mitä laitetaan tukkaan ja niin kuin valkastaan vaatteita TMS, mutta kuitenkin niin kuin
valkaisuainetta. Tämä on bleach suomeksi, mä olen ihan varma. Heti koitoksen jälkeiset tunnelmat. Ei ainakaan näy niinku vielä mitään eroa, mutta mä oletan, että tarvii niinkään kauemmin pidätä. Mun ikenet on vähän punaiset, tai punottaa niinku jonkun verran. Ei vihlo, kun tekee noin, eikä vihlonnut äsken, kun kylmällä vedellä pulskuttelin. Tossa puolen tunnin aikana niin tuntui kyllä niinkään epämukavalta. Kuolaa erittyi, sylkeä erittyi tosi paljon. Ja mä luin äsken niinkään noita käyttöohjeita enemmän. Niin se on ihan normaalia, koska sun, sit kun sä, aina kun sä laitat sun suuhun jotain niin vierasta, niin sun aivot luulee, että se on ruokaa. Ja sitten heti alkaa erittyä sylkeä, koska sylki on niinkään ensimmäinen ruokaa hajottava niinkään entsyymi. Tai semmonen niinkään rikkoo niitä proteiineja ja molekyylejä ja tällaisia. Niin sen takia sylki erittyy niinkään enemmän ja sen takia niinkään piti mieleskellä paljon enemmän. Ja sit niinkään mä kyllä maistoin ton aineen silleen vähäsen ja mun kieltä alkoi niin pistelee. Vähän, ja silleen niinkään tuntui epämukavalta, mutta ensi tunnelmat ihan ok, ei tässä mitään. Ei tässä nyt muuta, palataan huomenna asiaan, kun tehdään toinen kiekka. En tiedä, onko ne sokea vai näenkö ehkä jotain niinkään, oh my god, eroa niinkään näissä. Joo. Bye! J'adore hardcore. Päivä 2 siis kävin suihkussa äsken ja laitoin nää niinkään sitä ennen. Joten nyt on aika ottaa ne pois. Ne on se ollut puoli tuntia. Mä laitoin tänään eka ton alajutun ja sitten ton yläjutun. Ja musta se auttoi vähän siinä, että kuolaa ei erittynyt niin paljon. Tai sylkeä siis kuolaan oksettava sana. Nyt on nää pois. Ei satu, mut siis mun huulet niinkään musta, että mun huulet reagoi tähän jotenkin niinkään huonosti, koska ne on tosi niinkään kipeät tuolta sisältä. Joo, nyt harjanna nopeasti. Näin! Nyt on 2 päivää näitä käytetty. Siis mä huomaan eron näissä etuhampaissa. Lille Riina. Asenne kiima. Nyt on maanantai-ilta. Nämä on ollut nyt 25 minuuttia mun hampaissa. Ja mä haluan ottaa ne pois nyt. Tänään mun kaveri sanoi mulle eka kertaa, että oh my god, aloitiko se palkoisilta jo homman jo? Koska sun hampaat näyttää digivalkoisilta. Mä olin silleen, että joo, living. Joten, ehkä ne toimii. Nyt otan nää pois. Siis mä rakastan ottaa näitä pois. Tuntuu niin hyvältä, kun ottaa noi pois. Nyt mä harjaan ne vähän puhtaiksi. Että jää mitään hampaan koloon. Kyllä ne on valkoisemmat. Kyllä mä sen niinkään itse huomaan. Mut on ikinet on edes tosi punaiset. Niinkään ton takia. Katsotte kai, että on varasti, tai varmasti niinkään ärsyttää ikeniä. Niin en tiedä, onko se hirveän hyvä juttu. Mutta joo, ei pitäisi sitä muuta. Päivä 3 takana. Vielä 4 näitä. Joten, see you. Nähdään huomenna. Hyvää huomenta kaikille. Tänään on perjantai. Mulla on vapaa päivä. Mulla on siis yleensä, tai siis
En muista koska viimeksi on vapaa päivä, mulla oli muutama vapaa päivä käytettävänä niin kuin viime vuodelta, niin pidän ne tälleen nyt sitten niin kuin myöhäisenä ennen kuin alkaa uusi niin kuin bisnesvuosi. I don't know, mä en tiedä miksi mä kerroin tämän nyt, mutta tosiaan tänään on perjantai. Viimeisen kerran kun mä käytin näitä oli mun mielestä tiistai-ilta. Oisko jopa ollut maanantai-ilta? En muista, mutta halusin pitää niinku pienen välin, koska mun kaveri, ketä on myös käytetty näitä, niin se sanoi, että niitä ei edes kuulu käyttää niinku 7 päivää putkeen, että se on niinku hyväksi hampaille. Ja mä huomasin, että no alkoi niinku tuntumaan ikävältä, niin halusin pitää pienen paussin. Mutta nyt let's get back in the business. Mä siis luulin, että näitä niinku nyt pitää käyttää se 7 päivää putkeen, koska että saa maksimaalisen tuloksen, mutta näin ei ole. Olin väärässä, joten nyt tekin tiedätte. Laitan nämä nyt samalla kun, tai siksi aikaa kun meikkaan. Nyt siellä ei tähän olla. Eniten mitä mä oon huomannut, että noin sattuu niin ikeniin enemmän kuin Oh my god, 11-11. Tai mitä toivoa. Mä toivon nyt myös. Mä aina toivon, kun mä näen 11-11, jos mä tiedän, että se on tulossa, niin mä silleen katon kelloa silleen. 11-11. Mut joo, nyt se piti laittaa aika. Hei Siri. Oh my god, se toimi. Ignore that. Hey Siri. Can you set a timer for 30 minutes? Okay, 30 minutes and counting. Thank you. Mut joo, nyt menen meikkaamaan ja nähdään puolen tunnin päässä. Toi alkaa häiritsee mua. Nyt ei kuulu. Hampaiden valkaisun takaisin. Tässä nyt mennyt noin 2-3 ehkä 3 viikkoa, kun mä oon viimeksi käyttänyt näitä. Tässä kävi nyt siis niin, että mä käytin näitä 4, eli 4 päivän putkeen mä käytin näitä. Mut sit mun hampaat alkoi sattuu, ja sit myös niinkään näihin liittymättä, niin mun hammas lohkesi, mun niinkään, tai hampas lohkesi niinkään paikka, kun on ollut reikä, niin se on paikattu. Niin sun pitää mennä niinku hammaslääkäriin, ja sit mä ajattelin, mä luulin jossain kohtaa, että se johtui niinkään näistä, mut sit mä niinkään ajattelin, että ei ne voi aiheuttaa niinkään hampaiden rikkoutumista. Joten mut sit mä niinkään alitajuntaisesti olin silleen, että mä en halua niinkään käyttää näitä hetkeen. Plus se myös, että mun hampaat alkoi, tai ei hampaat, mut siis nää ikenet alkoi sattua jonkun verran. Mutta mulla on hammaslääkäri aikaa 2 viikon, tai mä kävin sit niinkään heti hammaslääkärissä sitten kuukauden, tai no parin viikon päästä. Mulla on nyt niinkö, että paikataan toi reikä. Joka on muuten ihan sikakallista. Mä en oo niinkö tässä aikuisena, mulla ei oo niinkö aikuisella ei oo tarvinnut käydä hammaslääkärissä eikä mitään. Niin tää oli nyt niinkö ensimmäinen kerta, kun mun piti itse maksaa tästä. Ja mä oon 26. Mut aika hirvittävää, että pitää niinkö maksaa hammaslääkäristä. Takaisin näihin asioihin. Mulla on vielä 2 liuskaa käyttämättä. Mä käytin 1 viime viikolla. Mä ajattelin, että mä en nyt kuvaista, koska tässä ei varmaan hirveästi mitään dramaattista ole tapahtunut, mutta... Hampaat on vielä aika valkoiset mun mielestä. Mut joo, nyt on menessä 6. Ja sitten näytän vielä ton 7. eli ton viimeisen. Totta kai mä uskon, että jos näitä olisi käyttänyt sen 7 päivää putkeen, niin silloin olisi totta kai varmasti saanut sen maksimaalisen tuloksen ja kaikkein valkeimmat hampaat, mutta ne olisi varmasti myös mennyt niinkään taas takaisin siihen alkutilanteeseen nopeammin, joten mä ajattelin niinkö pitkittää tämän. Plus se ei ole niinkään
tai mä en usko, että se on hirveän hyväksi sun hampaille, jos tai niinku mitään terveellistä sun hampaille tai ikenille. Anyway, enough babbling on. Ajetaan nyt tämä. Mä olisin, että niinku se, että mä irrotan tän eka ja että mä teen ton alahampaat ensin ja sitten kun mä kuivaan mun hampaat, kun yksi ongelma, mikä mun tuli, kun mä tosi paljon venytän mun suuta tässä, kun mä niinku kuivaan mun hampaat, niin mun huulet alkoi halkeilla ja sattui ihan vituusti. Mä laitoin huulirasvaa just ennen oikein paksun kerroksen. Ja sitten mä kuivaan mun hampaat tällä. Ja sitten toi ylä. Mä en tiedä, minkä takia ylempi on niinkun kapeempi, koska ylähampaat on yleensä niinkun kapeempi. Ja toi alempi on niinkun leveämpi tai niinkun isompi tässä suunnassa. En ymmärrä miksi, mutta nyt saa ihan tätä ylös. Sen tähän näin. Näin. Ja nytten annetaan näitä olla puoli tuntia. Mä tein virheen silloin, kun viimeksi käytin näitä. Mulla oli nää päällä 35, ehkä 40 minuuttia. Ja sen takia niin kun sattui, joten älkää jättäkö tätä kauemmaksi kuin 40 minuutiksi. Älkää jätäkö kauemmaksi kuin puoleksi tunniksi, se on niin absoluuttinen maksimi. Joten nyt kun mä laitan ton ajastimen, niin mä laitan sen jo 27, koska tässä olisi mennyt niin jo muutama minuutti, mutta... Näin. Nähdään kohta. No niin. Nyt on puoli tuntia mennyt. Ja nyt on nämä pois. Ja. Vielä on yksi liuska jäljellä, joten teen tämän huomenna sitten, että sitten on tämä koko hoito tehty. Ja kerron sitten mun lopullisen mielipiteen. Ja nyt mä menen kuvaamaan toista Sofitesta videota, jossa testaan jotain muuta. Vinkki vinkki. Laittakaa tämän alle, jos haluatte nähdä, että mitä. Mutta joo, nyt lähdetään. No niin, nyt lähtee viimeinen kierros. Eli 7. eli viimeinen palkaisu luiska lähtee nytten. Ja ostin muuten mun lemppari hammastahnaa nyt pitkästä aikaa. Tää on siis Sensodyne Whitening Repair and Protect. Ja tää on siis, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin tää on ainut hammastahna, mikä mä oon huomannut, että on auttanut vihlonnassa, plus että on valkaissut mun hampaita. Musta tuntuu, että tässä on niin kuin jotain semmoista niin kuin tai nää mä oon ajatellut, että silloin kun hampaat vihloo, niin ne on niin kuin semmoset huokoiset, koska on niin kuin kiilettä lähtenyt. Ja näin, ja sitten tää niinku paikkaa niitä huokoisia sillä, että sun hampaista tulee taas niinku sileät ja kiiltävät. Ja sitten ne paikkaavat ainesosat, mitkä taas on, niin ne on niinku valkoisia. Näin mä niinku oon tän niinku logiikan ajatellut. Ja tää on oikeesti ihan niinku maailman paras hammastahna. Niin kuin sanoin, tää on aika kallis silleen niinku hammastahnaksi silleen. Sä voit ostaa hammastahna jollain eurolla, mutta silleen tää on vähän kalliimpi. Mutta tää on oikeasti ihan sika hyvä. Suosittelen. Ja ostin tän siis sen takia, koska ajattelin, että niinkö, nyt kun mulla on näitä valkaisia ja näistä tulee vähän niinkö, vihlaavat hampaat, niin toi niinkö sitten ehkäisee. Mutta
aloin editoimaan tätä videota jo, ja huomasin niin kuin aivan selkeän eron, niin kuin tässä nyt olette nähnyt, niin olen excited näkemään, että millainen ero näistä tulee, kun käytetään viimeisen kerran. Näin. Ja nytten, hey Siri. Set a timer for half an hour, please. Your timer is set for 30 minutes. Näin. Ja nyt käyn nopeasti suihkussa. Sen jälkeen otan nää pois ja katsotaan, että millaiset hampaat näissä sitten tuli. Mutta nyt suihkun aika. Lilleri! No niin, nyt on viimeiset puoli tuntia kulunut. Ja nyt otan nää pois. Näin, ja nyt on viimeisen arvaa. Siis mä näen ainakin tosi ison eron. No niin. Nyt tulee lopullinen arviointi. Olen erittäin tyytyväinen näihin tuloksiin ja sillä hinnalla, minkä mä maksoin näistä, niin erittäin hyvin mun mielestä toimi. Ja mun mielestä on silleen kiva tietää, että jos, tai tää on niinku semmonen luotettava hampaiden valkaisumenetelmä, sillä jos mä tiedän, että mulla on tulos joku kuvaukset, jotkut tapahtuma, häät, sit kun naimisiin, niin tähän voi luottaa, eikä tarvi silleen arpapeleillä mennä jonkin niinkön hammaslääkärille ja kysyä niinkön hampaiden valkaisua, vaan niinkön tämä toimi. Mutta se, minkä mä sanon, pitää sanoa, että mä uskon, että kannattaisi käyttää se 7 päivää putkeen, eikä tälleen niin kuukauden sisällä, mitä mä nyt tein tässä, mikä ei ole silleen niinkön. Varmasti olisi paljon valkoisemmat hampaat, jos olisi tehnyt sen silleen 7 päivää putkeen kerralla. Mutta, that being said, mä olen silti erittäin tyytyväinen. Musta mun hampaat valkaistui tosi paljon. Totta kai mä näen tän eron vasta tuossa editointivaiheessa, joten te olette jo nähneet tämän. Mutta toivon, että se, tai mä tiedän jo niin kuin, että se ero on niin kuin aika iso. Käytän itteni tässä, niin nää voi olla vielä valkoisemmat, ainakin noin niin kuin alahampaat, joten musta on, että mä ehkä ostan seuraavan 7 päivän kurssin, onko se kurssi suomeksi, en tiedä, pätkän, ja sit käytän sen niinkö jossain kohtaa, mutta as for now, niin mä oon kyllä aika tyytyväinen. Täällä on myös keltainen valo täällä vessassa, joten se varmasti niinkö vaikuttaa tähän niinkö näitä tässä valkoisessa valossa. Niin mun mielestä näkin näyttää niinkö valkoisilta ja sit keltainen valo keltaisilta. Anyway, tähän loppui tämä video, että olette tykänneet tästä osasta tätä mun Soffetestaa videosarjaa. Mä ainakin erittäin paljon pidin tämmöisistä. Tykkään tehdä tämmöisiä, missä niinku näkee sen tai näkee jonkun eron ja tekee jotain, niinku, mikä pitäisi muuttaa tämän asiaa. Mulla ei nyt tällä hetkellä ole mitään semmoista mielessä, mitä mä haluaisin kuvata tähän Soffetestaa. Varmasti tulee tässä ajan myötä niinku jotain lisää. Niin laittakaa tuohon kommenttiin alas, että mitä te haluaisitte, että mä testaan. Ja mä tiedän, että on se, TikTokissa on tosi suosittu joku ripsari. Mä en ihan ottanut selvää tässä, mutta ajattelin ottaa selvää ja katson, että miten se toimii. Että tai niinkun laittakaa ihan kaikki niinkun tuohon alle kommentteihin, niin mitä testailen sitten. Mut joo.
Ei tässä muuta. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Mä pidin tästä erittäin paljon. Oli kiva tehdä tämmönen video. Ja nähdään ensi kerralla, kun tulen takaisin tänne Soffen paratiisin. Oh my god, mun huippaa päästä. Paratiisin maailman alle, joten siihen asti heippa tii. Bye!